Mä aloitan tämän esityksen kertomalla teille ensin immunologista taustaa siitä, miten immuunijärjestelmä toimii ja miten immuniteetti muodostuu taudin aiheuttajia vastaan. Ja sitten jatkan sitä esitystä kertomalla laumaimmuniteetista ja miten se vaikuttaa väestön suojaan tartuntataudeilta. Eli immuunijärjestelmä on elimistön puolustusjärjestelmä taudin aiheuttajia vastaan. Ja siihen kuuluu imukudokset ja solut. Immuniteetti sinänsä tarkoittaa vastustuskykyä. Ja kaikilta eläimiltä löytyy synnynnäinen eli tämmöinen luonnollinen immuniteetti. Ja selkärankasilla on sen lisäksi kyky muodostaa muisti ja tämmöinen hankittu immuniteetti taudin aiheuttajille. Tässä kuvassa näkyy nämä imujärjestelmään kuuluvat rakenteet, eli imusolut ja imukudokset. Näitä imukudoksia on kateenkorva ja perna ja imusolmukkeet. Ja näiden solujen ulkopuolelta kudosneste kulkeutuu imunesteenä imusuonia pitkin näihin imusolmukkeisiin, jotka on keskeinen tämän immunivasteen muodostumisen kannalta. Samoin verenkiertoon joutuneet vieraat molekyylit kulkeutuu pernaan. Tässä kuvassa näkyy näitä immunipuolustuksen soluja. Osa näistä soluista on sellaisia, jotka toimii osana synnynnäistä immunipuolustusta. Sitten on soluja, jotka toimii osana hankittua immunipuolustusta. Ja osa soluista toimii molemmissa yhteistyössä molempien soluryhmien kanssa. No, synnynnäisen immuniteetin osasia on muun muassa fagosytoivat eli syöjäsolut sekä luonnolliset tappajasolut. Ja sitten on olemassa tämmöinen komplementtisysteemi, joka koostuu 30 proteiinista, jotka aktivoituu tässä immunivasteen käynnistysvaiheessa. Tulehdusreaktio on myös osa synnynnäistä immunipuolustusta. Ja tosiaan tälle synnynnäiselle immuniteetille on ominaista se, että siinä ei muodostu minkäänlaista muistijälkeä, kun taudin aiheuttaja on kohdattu, vaan se reagoi aina samalla tavalla. Nämä synnynnäisen immunipuolustuksen solut kykenevät tunnistamaan sellaisia rakenteita, jotka on taudin aiheuttajille yhteisiä, kuten bakteerin soluseinän osia tai tiettyjä sokerirakenteita, jotka poikkeavat elimistön omista rakenteista. Hankittu immuniteetti sen sijaan on spesifinen ja se kykenee tunnistamaan tietyn taudin aiheuttajan. Tämä aiemmin kohdatun taudin aiheuttajan muistaminen on tosiaan tälle hankitulle immuniteetille ominainen tärkeä piirre. Kun hankittu immuunijärjestelmä kohtaa uuden antigeenin eli vierasperäisen rakenteen, se muodostaa muistisoluja, jotka kykenee tunnistamaan tämän rakenteen kohdatessaan sen uudelleen. Ja silloin nämä muistisolut aktivoituu ja tuhoaa tehokkaasti taudin aiheuttajan. Tässä näkyy, mitä eroja on synnynnäisellä ja hankitulla immuniteetilla. Synnynnäinen immuniteetti ei vaadi aiempaa kontaktia taudin aiheuttajaan. Se kykenee reagoimaan, vaikka se ei kykenekään muistamaan niitä taudin aiheuttajia, ketä se on kohdannut aikaisemmin. Sitten hankittua immuniteettia taas aiempi kontakti tehostaa. Synnynnäinen immuniteetti perustuu karkeaan tunnistukseen, tunnistetaan taudinaiheuttajat, mutta ei tunnisteta kyetä erottelemaan niitä toisistaan. Hankittu immuniteetti tunnistaa tarkasti tietyn taudinaiheuttajan. Synnynnäinen immuniteetti vastaa nopeasti, kun taas hankittu immuniteetti vie aikaa, että se pystyy reagoimaan taudin aiheuttajaan. Synnynnäisessä immunivasteessa valkosolut erittää tämmöisiä tulehdusvälittäjäaineita tunnistettuaan taudin aiheuttajan ja käynnistää tulehdusreaktion. Nämä tulehdusvälittäjäaineet viestii taudin aiheuttajan läsnäolosta elimistössä ja ohjaa syöjäsolut sinne kohteeseen, missä taudin aiheuttaja on.
Nämä tulehdusvälittäjäaineet myös ohjaa valkosolujen kypsymistä ja erilaistumista. Ja näissä immukudoksissa, missä tämä immuunivaste sitten kehittyy. Hankittu immuniteetti perustuu ensisijaisesti tämmöisiin erikoistuneisiin valkosoluihin, B-immusoluihin ja T-immusoluihin. Nämä B-immusolut tuottaa vasta-aineita ja T-immusolut ohjaa muiden immunipuolustuksen solujen toimintaa, muun muassa auttaa näitä B-soluja muodostamaan vasta-aineita. Hankitun immuniteetin soluihin voidaan laskea nämä makrofaagit ja dendriittisolut, jotka kykenevät ottamaan sisäänsä taudinaiheuttajan ja sitten ne esittelee näitä taudinaiheuttajan rakenteita muille soluille, näille lymfosyyteille. Näitä makrofaageja ja dendriittisoluja sijaitsee erityisesti kudoksissa, limakalvojen alaisissa kudoksissa ja ihon alaisissa kudoksissa. Siellä ne muun muassa kun annetaan rokote sinne käsivarteen ihon alaiseen kudokseen, niin siellä on paljon näitä dendriittisoluja, jotka kykenevät viemään sitä rokoteantigeenia sitten esittelemään sitä näille imusoluille. Nämä T- ja B-imusolut kiertää verenkierrossa ja immunesteessä. Ja ne pysähtyy pitkiksi ajoiksi tämän immukudoksiin, missä sitten immunivaste kehittyy, missä ne solut kypsyy. Ja mä kerroinkin jo noista makrofaagien dendriittisolujen tehtävistä, eli ne esittelee näitä antigeeneja lymfosyyteille. Sitten B-solut, niiden tehtävä on tuottaa vasta-aineita, ja ne toimii pitkälti yhteistyössä T-solujen kanssa. Yksi B-solu tuottaa vain yhdenlaisia vasta-aineita. Nämä T-solut voidaan jakaa niiden toiminnan mukaan erilaisiin ryhmiin. Osa T-soluista on tämmöisiä tappaja-T-soluja, jotka kykenee tuhoamaan soluja, joiden sisällä on viruksia tai bakteereita. Osa T-soluista on auttaja-T-soluja, jotka auttaa muita soluja tämän soluväleitteisen reaktion muodostumisessa. Ja sitten osa auttaa B-soluja vasta-aineiden muodostuksessa. Ja osa T-soluista säätelee immunivasteen voimakkuutta. Et sekin voi olla hyödyllinen ominaisuus T-soluille, että ne pystyy rajoittamaan, ettei tule liian voimakasta tulehdusvastetta. Kun me puhutaan antigeenista, niin me tarkoitetaan rokotteen kohdalla niitä rokotteen rakenteita, mihin vasta-aine tai lymfosyytti voi tarttua. Vasta-aine eli immunoglobuliini voidaan jakaa eri luokkiin niiden rakenteen mukaan. On IgG:tä, M:ää, A:ta, E:tä ja D:tä, jotka on rakenteeltaan erilaisia. Vasta-aineiden sitoutumiskyky eli aviditeetti voi vaihdella. Ja tämä sitoutuminen antigeeniin ei ole peruuttamatonta, eli jos vasta-aine sitoutuu vain heikosti antigeeniin, niin sit voi olla, että se ei toimi, sen toiminnallisuus ei ole yhtä hyvä. No, vasta-aineet vaikuttaa niin, että ne neutraloi viruksia ja toksiineja, auttaa bakteerien tappamisessa ja voimistaa tulehdusreaktiota. Tässä on kuva, jossa näkyy näitä eri vasta-aineluokkia. Eli tässä on IgG-vasta-aine, joka on se, mitä yleisimmin mitataan, kun mitataan seerumista vasta-aineita. Tässä on IgA, joka on sitten tämmöinen syljessä ja eritteissä esiintyvä immunoglobuliiniluokka. Ja IgM taas on hyvin suuri molekyyli, siinä on monta näitä tässä on nämä tarttumiskohdat, joilla vasta-aine kykenee kiinnittymään antigeeniin, ja IgM:ssä on hyvin monta näitä kohtaa. Ja tosiaan nämä kaikki vasta-aineluokat esiintyy sekä serumissa että eritteissä, mutta niiden suhteet on erilaisia. Tämä IgG on yleisin serumissa ja IgA sitten eritteissä.
Miten nämä, mä kerron vielä tarkemmin, miten nämä vasta-aineet toimii. Eli nämä vasta-aineet pystyy sakkauttamaan antigeeneja. Tässä nämä oranssit esittää bakteereita ja ne pystyy sakkaamaan niitä bakteereita, jolloin ne on helpommin sit syöjäsolujen poistettavissa elimistöstä. Vasta-aineet pystyy myös kiinnittymään, tässä on viruspartikkeli, ne voi kiinnittyä viruspartikkeliin näihin molekyyleihin, joilla virus tarttuisi soluun, ja näin ne vasta-aineet kykenevät estämään solun infektoitumisen. Ja samoin tämä vasta-aine voi neutralisoida toksiinin ja estää sen sitoutumisen solun pinnan reseptoreihin. Ja voi estää myös bakteerin kiinnittymisen esimerkiksi nenänielussa epiteelisoluihin. No, sitten nämä vasta-aineet voi myös yhdessä tämän komplementtisysteemin kanssa tuhota taudinaiheuttajia, bakteereita ja viruksia niin, että kun ne sitoutuu siihen bakteerin pintaan, niin siinä aktivoituu tämä komplementtijärjestelmä, jonka seurauksena bakteerin pintaan tulee reikiä ja se kuolee. Tai sitten nämä vasta-aineet voi edistää sitä, että syöjäsolut tunnistaa ne vasta-aineet ja pystyy sitten tuhoamaan nämä taudin aiheuttajat. No, sitokiinit on immuunijärjestelmän solujen erittämiä tulehdusvälittäjäaineita, jotka säätelee eri tavoin näitä immunologisia tapahtumia. Ja sekä synnynnäisen että hankitun immuniteetin solut tuottaa sytokiineja. Vastaanottajasolun pinnalla on reseptoreita, joilla ne pystyy tunnistamaan näitä sytokiineja. Ja tämän reseptorin kautta se viesti kulkeutuu tuonne solun sisälle tumaan ja siellä geenien ilmentyminen aktivoituu tai estyy. Sitä kautta ne sytokiinit ohjaa niiden solujen toimintaa. Esimerkkinä tässä on, että hydrokortisonin tulehdusta estävä vaikutus perustuu osittain siihen, että se hillitsee sytokiinien tuotantoa soluissa. Nämä sytokiinit vaikuttavat yleensä paikallisesti. Seuraavassa kuvassa näkyy, kuinka monia eri tehtäviä, kuinka nämä sytokiinit vaikuttavat tämmöisenä verkostona. Tässä on B-solu ja T-solu. Ja tuossa on makrofaagi, että ne viestii nämä solut keskenään näiden sytokiinien välityksellä. No, immuniteetin saa aikaan paitsi luonnollinen kohtaaminen taudinaiheuttajien kanssa, niin myös voidaan tuottaa passiivinen immunisaatio antamalla immunoglobuliinivalmistetta, tai sitten voidaan aktiivisesti immunisoida rokottamalla. Rokote sisältää taudinaiheuttajan rakenteita, ja nämä rokotteet voi koostua joko elävästä heikennetystä taudinaiheuttajasta, tai tapetusta taudinaiheuttajasta, tai sitten ne voi sisältää pelkästään taudinaiheuttajan osia. Tämä immuunijärjestelmä tunnistaa nämä rokotteen rakenteet vieraiksi, ja sen vuoksi immuunivaste käynnistyy näitä rakenteita kohtaan. Tässä on kaavakuva siitä, mitä rokottaessa tapahtuu. Pistos annetaan käsivarteen, jonka ihonalaisessa kudoksessa on paljon näitä dendriittisoluja, jotka sit ottaa sisäänsä niitä rokotteen osia. Tässä tapauksessa siellä on tämmöinen tapettu tai elävä heikennetty kokonainen bakteeri. Ja sitten tämä dendriittisolu vie sen antigeenin tuonne immuunijärjestelmään, esittelee sen T- ja B-soluille, jotka aktivoituu. B-solut tuottaa vasta-aineita ja T-auttajasoluista, ja sitten kehittyy T-auttajasoluja ja tappajasoluja. Ja näin sitten, kun se taudinaiheuttaja kohdataan, niin tauti estyy tai heikentyy. Tässä on vielä toinen kaavakuva siitä, että tämä reitti on rokottamalla saadaan immuunivaste ja suoja. Myös taudinaiheuttajan kohtaaminen voi tuottaa
suojan taudilta, mutta silloin pitää se tauti ensin sairastaa. Antamalla useampia rokoteannoksia voidaan tehostaa tätä immuunivastetta. Yleensä ensivasteessa, tässä on vastainepitoisuutta mitattu, niin ensivasteessa muodostuu vasta-aineita ja sitten niiden taso ajan myötä pikkuhiljaa hiipuu, mutta kun altistetaan uudestaan tälle, eli annetaan toinen rokoteannos, niin silloin se vasta-ainepitoisuus nousee huomattavasti korkeammalle ja myös säilyy korkeammalla tasolla pitempään. Silloin kun taudinaiheuttaja kohdataan ensimmäistä kertaa tai annetaan ensimmäinen annos rokotetta, niin immuunivastetta ei muodostu heti. Vasta-aineet, jotka muodostuvat, on sitoutumiskyvyltään heikompia. Alkaa kehittyä muistisoluja, joiden kypsyminen vie jonkin verran aikaa. Tässä ensivaiheessa muodostuu pääasiallisesti IgM-immunoglobuliinia. Tehostevasteen yhteydessä se vaste muodostuu ensinnäkin paljon nopeammin kuin tämä ensivaste, koska on olemassa niitä muistisoluja, jotka sitten kykenee aktivoitumaan. Vasta-aineita muodostuu enemmän kuin ensimmäisellä kohtaamiskerralla. Näiden vasta-aineiden laatu kehittyy ja myös vasta-aineiden luokat muuttuu niin, että IgG:stä tulee seerumissa se hallitseva vasta-aineluokka. Tässä kuvassa nähdään, että mistä tämä johtuu, että ensivasteessa se vaste on hitaampi. Eli näitä soluja, jotka kykenevät tunnistamaan sen tietyn taudinaiheuttajan, on alun perin hyvin vähän. Ne solut lähtee jakautumaan. Tässä on näitä IgM-tuottavia B-muistisoluja ja sitten pieni osa näitä IgG-tuottavia. Tai siis IgM-tuottavia ja IgG-tuottavia soluista, pieni osa näistä soluista jää muistisoluiksi. No sitten kun se taudinaiheuttaja kohdataan uudelleen, niin aktivoituu uusia B-soluja, mutta sitten nämä muistisolut jakautuu nopeasti. Tämä populaatio on lähtenyt tuosta muutamasta muistisolusta jakautumaan ja ne tuottaa IgG:tä. Ja sitten myös osa näistä soluista jää muistisoluiksi. Silloin myös niitä muistisoluja on enemmän. Ja taudinaiheuttajan kohdatessa nämä muistisolut kykenevät entistä voimakkaammin reagoimaan siihen taudinaiheuttajaan. Rokotusvasteen muodostumiseen vaikuttaa rokotusreitti. Se annetaanko rokotepistoksena vai annetaanko se suoraan limakalvoille, nenään tai ruoansolutuselimistön kautta. Sitten se vaikuttaa myös immuunivasteeseen, onko rokote elävä heikennetty vai onko se tapettu, inaktivoitu vai onko se komponenttirokote. Yleensä tämmöiset elävät taudinaiheuttajat tuottaa voimakkaamman immuunivasteen ja ne kykenee replikoitumaan eli lisääntymään siellä elimistössä, kun taas sitten tämmöinen rokote, joka koostuu vaan taudinaiheuttajan osista, niin voi vaatia siihen tehosteaineen eli adjuvantin, jotta saataisiin riittävän voimakas immuunivaste aikaiseksi. Myös tämä, että tämä antigeenin määrä rokotteessa vaikuttaa vasteen voimakkuuteen. Ja sitten lapsilla näitä rokoteannoksia on useampia, koska myös se ikä vaikuttaa siihen immuunivasteen voimakkuuteen. Ja yksilölliset tekijät, ravitsemus ja terveystilanne ja ikä myös siellä toisessa päässä, että ikääntyneillä immuunivasteet on tyypillisesti heikentyneempiä. No nyt siirrytään tähän seuraavaan aiheeseen, eli miten rokotuskattavuudella voidaan suojata väestötasolla. Eli rokottaminen suojaa rokotettua yksilöä taudilta. Laumaimmuniteetti on rokottamiseen liittyvä ilmiö, joka perustuu rokotuskattavuuteen. Eli kun suuri osa väestöstä rokotetaan, pystytään vähentämään mikrobin kiertoa siellä yhteisössä niin, että rokottamattomatkaan ei välttämättä sairastu.
Laumaimmuniteetin muodostuminen edellyttää kuitenkin, että rokotuskattavuus on riittävän korkealla tasolla. Ja mitä tarttuvammasta taudista on kyse, kuten Mia kertoi tuhkarokosta, että rokotuskattavuuden tarvii hyvin tarttuvan taudin kohdalla olla erityisen korkea. Sitten on kuitenkin olemassa myös sellaisia mikrobeja, joiden kiertoon yhteisössä ei voida vaikuttaa korkeallakaan rokotuskattavuudella. Esimerkiksi jäykkäkoristusta aiheuttava bakteeri on tällainen, joka ei kierrä ihmisten keskuudessa, joten sitä vastaan ei laumaimmuniteettiäkään pysty muodostumaan. No, monet taudinaiheuttajat, kuten tuhkarokko, sikotauti ja vihurirokko, jotka sisältyvät tähän MPR-rokotteeseen, esiintyi ennen rokotteiden käyttöönottoa endemisinä lasten tauteina. Ja silloin aina osalla väestöstä oli muodostunut immuniteetti sen luonnollisen kontaktin seurauksena. Osa väestöstä oli altis taudille, ja tämä taudinaiheuttaja pystyi kiertämään väestössä niin kauan, kun siellä oli riittävästi näitä taudille alttiita yksilöitä. Tässä on esimerkki hemofiluskonjugaattirokotteen käyttöönoton jälkeen havaitusta laumaimmuniteetista. Eli kuinka tässä on havaittu rokotteen käyttöönoton jälkeen aivan huomattava lasku näissä tautitapauksissa, mikä oli paljon suurempi kuin mitä odotettiin sen perusteella, että vain lapset sai tämän rokotteen. Ja tämä lasku oli itse asiassa suurin näissä vanhemmissa ikäryhmissä, jotka ei lainkaan saanut rokotetta. Tämä suoja perustui siihen, että hemofiluskonjugaattirokote suojasi paitsi taudilta, se myös vähensi nenänielukantajuutta, minkä vuoksi tämän taudin aiheuttajan esiintyvyys väestössä laski niin matalalle tasolle, ettei sitä enää pystynyt siirtymään niille alttiille yksilöille. No, rokottamisen suora vaikutus on immuniteetin muodostuminen ja sitä kautta taudin esiintyminen rokotteetuilla. Ja rokottaminen voi myös vähentää tartuttavuutta. Ja tämä vaikutus tartuttavuuteen on erityisen keskeistä laumaimmuniteetin muodostumisessa. Eli tämä on rokottamisen epäsuora vaikutus. Taudin leviämisen kannalta voi olla tärkeää rokottaa keskeiset ryhmät. Ja kohdentamalla nämä rokotukset tiettyihin väestöryhmiin voidaan hidastaa taudin tarttumista jo sellaisessa tapauksessa, jossa ei kaikkia pystytä rokottamaan ainakaan heti. Tai voidaan estää tai vähentää taudin esiintymistä niissä väestön osissa, joilla infektion seuraukset olisivat vakavimpia. Tämä rokotteen epäsuoran vaikutuksen eli laumaimmuniteetin voimakkuus riippuu siitä, kuinka tarttuva tämä taudin aiheuttaja on ja kuinka hyvän immuniteetin tämä rokote tuottaa yksilötasolla ja miten se vaikuttaa tartuttavuuteen, mikä on sen taudin aiheuttajan tarttumistapa ja miten tämä rokote on jakautunut väestössä. Laumaimmuniteetin avulla pystytään tuomaan suojaa semmoisille yksilöille, jotka ei itse pysty ottamaan rokotetta jostain syystä ja on näin riippuvaisia muiden rokottamisesta. Tämmöisiä, joita laumaimmuniteettilla voidaan suojata, on henkilöt, joilla on immuniteetti puutteellinen, vastasyntyneet, jotka on liian nuoria saamaan rokotteita, tai ikääntyneet, joilla on heikentynyt immuunivaste, syöpäpotilaat ja HIV-positiiviset, myös monet sairaalahoidossa olevat potilaat voi olla riippuvaisia laumaimmuniteetista. Tässä on esimerkkinä, että minkä rokotteiden osalta laumaimmuniteetti sitten on tärkeää, niin tässä on esimerkkinä lasten kansalliseen rokotusohjelmaan kuuluvat rokotteet, niin niistä kaikki muut paitsi jäykkäkouristus niin voi tuottaa laumaimmuniteettia, kun rokotuskattavuus on riittävän korkea.
Täytyy muistaa, että laumaimmuniteetti ei tee näistä rokottamattomistakaan yksilöistä immuuneja taudeille. Tämän laumaimmuniteetin saavuttaminen edellyttää, että riittävän suuri osa väestöstä on jatkuvasti rokotettu. Mitä tarttuvampi taudin aiheuttaja on kyseessä, niin sitä suuremman osan väestöstä on oltava rokotettu. Esimerkiksi tuhkarokkoon sairastuttaa keskimäärin 10 jopa 20 taudille altista yksilöä. Puhutaan tämmöisestä R-luvusta, eli tuhkarokon kohdalla tämä R-luku on yli 10. Tässä kuvassa nähdään se, että kuinka se tartuttavuus vaikuttaa siihen, että kuinka suuri osa väestöstä pitää olla rokotettu, jotta laumaimmuniteetti saavutettaisiin. Silloin kun se tartuttavuus on hyvin pientä, eli tuossa 1 ja 2 välillä, niin riittää, että puolet tai jopa alle puolet on rokotettu, jotta saadaan laumaimmuniteetti aikaiseksi. Sitten kun tämä tartuttavuus on 5 tai jopa korkeampi, niin kuin tuhkarokolla oli, niin silloin tämä rokotuskattavuuden pitää olla yli 80%. Esimerkiksi tuhkarokon kohdalla niin 19 ihmistä 20 kohden pitäisi olla immuuni taudille, jotta tuhkarokkovirus tullessaan sinne yhteisöön ei pääsisi leviämään rokottamattomiin. Laumaimmuniteettikään ei silti takaa, että rokottamattomat olisi suojassa taudilta. Alueella, missä rokotuskattavuus on alhainen, niin on todennäköisempää, että esimerkiksi tuhkarokko pääsee tarttumaan rokottamattomien keskuudessa. Ja näitä, kuten Mia esitti, tuhkarokkoepidemioita esiintyy monissa Euroopan maissa, missä rokotuskattavuus on alhainen. Sen lisäksi epidemioita voi esiintyä paikallisesti alueella, missä rokotuskattavuus on alhainen, vaikka väestön rokotuskattavuus olisikin keskimääräisesti riittävän korkea. Tässä minulla on havainnollistamassa tällainen kuva, jossa on vihreät pallukat edustaa rokotettuja yksilöitä, joita on 95, ja sitten siellä on 5 rokottamatonta täällä joukossa, eli tässä rokotuskattavuus olisi 95%. No sitten jos sinne tulee yksi tuhkarokkotapaus, niin se ei pääse leviämään, kun suurin osa väestöstä on rokotettu, niin nämä osa rokottamattomista on suojassa taudilta laumaimmuniteetin kautta. Mutta monesti on niin, että nämä rokottamattomat yksilöt ei ole tasaisesti jakautunut sinne väestöön, vaan ne voi olla paikallisesti keskittyneitä tai ne voi olla yhteisöitä, joissa on useampia rokottamattomia niin, että kun yksi saa tartunnan, niin se leviääkin sitten paikalliseksi epidemiaksi. Laumaimmuniteetin saavuttamiseksi esimerkiksi tuhkarokon kohdalla niin 95% väestöstä tulisi olla immuuni tuhkarokolle. Ja itse asiassa rokotuskattavuuden olisi oltava yli 95%, jotta tämä tavoite saavutettaisiin, koska aina kaikki rokotetut ei välttämättä muodosta riittävän hyvää immuunivastetta ja suojaa. Ja tästä rokotuskattavuudesta sitten kuulette enemmän seuraavassa esityksessä. Vaikeista tai helpoistakin aiheista. Siellä. Odota, mä tuon tää sulle, niin etäälläkin olevat ihmiset kuulee. Onko noissa rokotekattavuusluvuissa niin mukana koko väestö vai vaan niin kun rokotettavat ikäluokat? Onko siinä esimerkiksi mukana vauvat? Siis siinä tavoitteessa, että kuinka suuri osa väestöstä pitäisi olla rokotettu, niin siinä periaatteessa pitäisi olla koko väestö mukana. Että nämä rokotuskattavuusluvut, mitä esitetään, niin ne on ikäluokittain. Sitä asiaa on tarkasteltu ikäluokittain.
kattavuuksista tulee Tuija Leino puhumaan Meritin jälkeen, että voidaan varmaan niihin palata sen jälkeen. Täällä on etäältä tullut kysymys, että tilanteet, joissa esimerkiksi influenssarokotetta ei voi tai pidä antaa, siis mitkä ovat sellaisia, esimerkiksi perustaudeista ja johtuva matala leukosyyttiarvo, mikä on raja-arvo. Tapaus, jossa reumalääkäri asiakkaan mukaan kieltänyt influenssarokotteen ennen mainituista syistä. Tällaisesta olisi hyvä tietää perustyössäkin, vaikka ohjeet tulevat erikoislääkäriltä. Mitä sanot, Meerit? Influenssarokote siis, mitkä meillä Suomessa on käytössä, on inaktivoituja rokotteita tällä hetkellä. Joo. No, tähän varmaan rokotuslääkäri osaa paremmin vastata, mutta sen verran voin sanoa, että tämmöiset elävät heikennetyt rokotteet on semmoisia, mitä immunipuutteisille ei voi antaa, mutta sitten kun on kyse tämmöisestä rokotteesta, joka sisältää taudinaiheuttajan osia, niin ne ei sinänsä ole vaarallisia, vaan päinvastoin. Eli tässä tapauksessa onko reumalääkäri liian varovainen siis? Olisit se immunologina sitä mieltä? Niin. Joo. Reumalääkärillä varmaan on huoli siitä, että jos antaa influenssarokotteen ihmisille, niin siitä ei tule mitään vastetta. Että jos on leukosyyttiarvot hirveän alhaiset, niin ei voida luvata, että se rokote suojaa. Mutta että sinänsä niin mä en näkisi syytä, miksi ei voisi antaa. Että reumaatikothan nimenomaan on ihmisiä, joille pitäisi antaa rokote, koska heillä saattaa olla solusalpaajahoitoja tai biologisia lääkkeitä, jotka alentaa vastustuskykyä. Että he nimenomaan kuuluu siihen ryhmään, jonka pitäisi rokotteensa saada, mutta me ei voida luvata, että tulee hirveän hyvä vaste, ja tämmöisten ihmisten lähipiiri on sitten se, mikä erityisesti pitää hoitaa, ja sitten myöskin heitä hoitavalla henkilökunnalla pitäisi olla rokotukset kunnossa. Joo, sellaista mietin. Kun jotkut on ihan hysteerisiä kaikista adjuvanteista ja omassakin tuttavapiirissä, jotkut siis Facebookissa on kyselyynä muuta, niin onko teoriassa mahdollista niin kuin esimerkiksi antamalla 20 annosta kolmen sijasta niin selvitä ilman adjuvanttia, vai onko se niin kuin ihan teoreettinen pakko näissä komponenttirokotteissa? No kyllä teoreettisesti ihan sitä antigeenimäärää lisäämällä myös saadaan voimakkaampi vaste aikaiseksi. Mutta sitten tämmöisessä rokotteessa, missä se adjuvantti on mukana, niin sitä antigeenia voidaan käyttää pienempiä määriä. Se nimenomaan pandemian yhteydessä niin saatiin 1/10 annos pienennettyä, kun lisättiin adjuvanttia siihen pandemian rokotteeseen. Että sehän oli se koko idea käyttää sitä adjuvanttia. Samahan on monissa uusissa rokotteissa, missä pyritään mahdollisimman puhtaaseen antigeeniin. Siitä seuraamus on sitten, että sit tarvitaankin adjuvanttia, jotta sitten saadaan riittävä vaste. Ja sitten siinä on just se kysymys, että mitä muuta adjuvantti aiheuttaa kuin sitä spesifistä vastetta antigeenille. Ja nämä on vaikeita kysymyksiä. Oliko siellä? Joo, olisin kysynyt, kun sanoit, että vasta-aineet muodostuu eri tavalla riippuen rokotustavasta, niin onko siitä tutkimusta, miten injektio- tai suihkemuotoinen rokote annettuna, niin se vasta-ainemuodostusprosessi? Joo, niin siis lopputuloksena muodostuu samanlainen vasta-ainevaste kyllä, mutta se kokonaisuutena se immuunivaste, esimerkiksi jos annetaan nenäsuihkeena rokote, niin se menee sinne limakalvoille ja tuottaa myös semmoisen paikallisen soluvälitteisen immuunivasteen sinne. Että ainakin lapsilla tämä on tutkittu, että se nenäsuihkeena annettava tuottaa paremman immuunivasteen. Ja se on nimenomaan se syy, minkä vuoksi mekin halutaan ryhtyä sitä käyttämään, että se antaa paikallisesti sen vasteen sinne reitille, mistä se virus ensimmäiseksi tulee, jotta se voidaan siellä blokeerata. Ja samaahan perustuu myöskin rotavirusrokotteen vaikutus, että se tulee tuonne limakalvoille. Poliorokote, jota elävää poliorokotetta käytettiin silloin, muistatte 80-luvulla sokeripala, niin sehän oli myöskin sama, että saadaan se suoja sinne limakalvoille. Siellä takana. Joo, olisin kysynyt tämmöisestä asiasta, kun influenssarokotteita annetaan, ja se neulahan on aika lailla lyhyt, ja sehän voi mennä joko IM- tai subkutaanisesti, ja sitten jos se menee rasvakudokseen, niin mitä te sanotte siitä, että olisiko se parempi yrittää laittaa silleen subkutaanisesti, kun et
mieluummin kuin että se menee sitten harakoille, eli rasvakudokseen. Käännyn immunologin puoleen. Niin, no, immunologisesti rasvakudos ei ole hyvä paikka, koska ne sijaitsee siellä ensisijaisesti siellä ihonalaisessa kudoksessa ne solut, jotka sitten kykenevät esittelemään sitä rokotetta immuunijärjestelmälle. Eli pitäisi olla riittävän pitkä neula. Ja tämähän on tuotantokehittelykysymys sitten, että se menee todella sitten sinne, minne se halutaan. Onko vielä kysymyksiä etäältä tai salista? Jos ei, niin kiitetään Meerittiä ja